Morjesta kaikille, se on Korreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Tiny Tina's Wonderlands-videota. Ja videossa siis pyritään mahdollisimman nopeasti vetämään Chaos Triali ja yritetään saada mahdollisimman paljon timantteja siitä, koska timantit on ne, mitkä määrittelee se, että kuinka paljon sä pystyt sitten sen trialin lopussa niin sanotusti ostamaan tai lunastamaan tavaroita. Ja huomioitavia asioita ovat ne, että jokainen Chaos Trial on samanlainen, eli ne ei koskaan muutu. Eli on eri Chaos Trial-leveleitä, ja mennään tässä esimerkiksi näyttämään, jos ei ole tuttu kenellekään, niin tässä pystyy muuttamaan ja vaihtamaan leveliä, mennä alemmas tai ylemmäs, niin ne on aina täysin identtisiä. Tämä nyt oli Featured Run, mutta pointti varmaan ymmärsitte. Sama pätee tähän. Mennään alemmas ja sitten pääsee ylemmäs. Niin ne ei koskaan muutu. Ne on aina samanlaisia. Siellä on, viholliset ehkä saattaa, en ole niin tarkkaan kiinnittänyt huomiota, että muuttuuko viholliset, mutta niin kuin kvartsit, tai siis isot timantit, tai ne oli nimellä kvartsit, niin ne on samoissa paikoissa ja kaikki muut tämmöiset secret-hommelit, mitä siellä onkaan, on samoissa paikoissa. Esimerkiksi tämä Dracolordi, joka tässä seisoskelee nyt, niin ne tarjoaa samoja vaihtoehtoja. Muun muassa ne portaalit on samanlaiset, aina samat. Ne ei muutu. Joten tässä päästään siihen, että kun vetää yhtä Chaos Trialia ja muistaa sen ulkoon suurin piirtein millainen se on, niin sillä pystyy jo pelkästään maksimoimaan sen timanttien määrän. Tai näiden kristallien oikeastaan. Mä kutsun niitä timanteiksi, mutta kristalleihan ne on virallisesti. Ja määrä pystyy sillä maksimoimaan. Kun vaan muistaa, että missä on mitäkin. Ja tässä, miten mitä puhetta, me vedetään 8.4, koska 8.4 on se, jossa on lopussa suht helppo bossi, ainakin itselleni, tosi sellainen nopea tappaa. Ja mä tiedän sen verran jo, että 8.5 muistaakseni on aika kestävä bossi, mutta 8.0 ei. 8.4 on aika helppo, ja mä oon vetänyt tätä useita kertoja. Tärkeintä on tosiaan vaan muistaa se, että missä on mitäkin, ja sitten no, sä pystyt sinne välissä kristalleilla ostamaan asioita, niin ne on täysin vapaaehtoisia. Totta kai täytyy ottaa huomioon se, että esimerkiksi loppuuko ammukset, mikä nyt on mahdollista, niin ostaako isomman ammuskapasiteetin sitten, jos semmoinen tulee vastaan. Mutta 8.4 me kuitenkin mennään. Yritetään se mahdollisimman nopeasti vetää. Ja mä näytän sitä ennen kuin mennään tuonne juoksentelemaan, kun päättämät kanat, mitä mulla on mukanani. Koska ne on olennainen osa tätä kierrosta. No ensinnäkin mulla on melee-ase, siinä nyt ei ole mitään sen erikoisempaa. Sanotaan nyt tärkein asia, mikä tässä on. Tää nostaa mun elemental damage 35%, kun action skilli on käynnissä. Ja tässä tapauksessa minun tapauksessani mun action skillini on tämä Blizzard. Ja sitten tuolla alhaalla on tuommoinen peklekki, joka antaa siis 30% liikkumisnopeutta ja latausnopeutta 40% 10 sekunnin ajaksi, kun lyön vihollista. Sen lisäksi tässä on Echo, joka tekee kaikesta menneistä 10 sekunnista tai edellisen 10 sekunnin aikana, kun sä oot tehnyt ei-melee damagea, niin kun sä lyöt vihollista, niin siitä kokonaisdamagemäärästä, minkä sä oot tehnyt viimeisen 10 sekunnin aikana, niin sä teet 10% melee damagea sitten siitä damagemäärästä, joka siis on tosi iso määrä, riippuen vähän mitä asetta käyttää luonnollisesti. Jos taas on tosi hidas tekemään damagea vihollisiin, niin tää Echo ei ole mun mielestäni niin hyvä sitten, että on parempiakin vaihtoehtoja varmasti, mutta jos sä et pysty tekemään paljon damagea 10 sekunnin aikana, niin silloin tämä on kyllä hyvä. No, sitten ase. Aseet on tietysti, tässä kohtaa sanon tietysti, koska muita aseita en ota tämmöiseen mukaan, tai en käytä muita aseita tämmöisessä, kun farmataan Swordsplosionin sähköversio. Siitä nyt ei enempää se mitään kerrottavaa. Tärkeintä on muistaa se, että käyttää toista firing muotoa, eli sitä tällä hetkellä tuo alhaalla lukee Sticky. Tämä on nyt myrkkyversio, mutta kuitenkin siellä lukee Sticky. Mä painan C-tä, niin se menee Impactiin. Täytyy käyttää Stickyä, koska se tekee enemmän damagea.
Eli se miakka jää vihollisen kiinni, niin kuin tuossa lukeekin alhaalla tiedossa, Stuck Swords increase damage by 30% each, joka siis on oikeasti tosi paljon. Sitä enemmän miakkoja vihollisessa on kiinni, sitä enemmän saattaa damagea, kun ne räjähtää. Ja sitten on Sword Explosion myrkkyversio. Sama juttu tässä. Tämä nyt tietysti silloin, kun mä käytän tätä, niin nostaa myös 50% poison damagea, kun action skill on aktiivinen. Tässä on vähän tommonen aika turha enchanted. Ja sitten on jääversio, jossa ei ole mitään enchanttia. En ole siihen laittanut, en ole jaksanut, viitsinyt, mutta ehkä sekin tulee tarpeeseen. Sword Explosion jääversio. Ja sitten on myrkky. No, tämä voidaan skipata, mä en tätä tule tarvitsemaan. Sitten voitte nopeasti tuossa katsoa noin. Niissä ei ole mitään sen erikoisempaa. Pääasiassa nyt mä tuossa, tärkein mulle on tämä Shotgun Critical Hit Damage, mikä näkyy molemmissa. Ja sitten on Kilpi. No, tässä tärkein on toi, mikä nostaa Lightning Damagea 50% itselle. Plus tietysti iso määrä sieltä, ja niin kuin näkyy 14 tonnia. Ja Gun Magazine ja Status Effect Damagea tästä, ja sitten on toi hieno pieni bonus saada toi Critical Hit Damagea isommaksi 30%, jos käy hyvä tuuri. Plus Lightning Damagea, Blight Caller Power Damagea, ja tää nyt boostaa statseja muutenkin. Damagea ja statseja. Tuolla alhaalla lukee Chap ja Pew, niin sillä on merkitystä, mikä se on. Chap on mun muistaakseni, se on spell damageen liittyvä, ja Pew on sitten gun damageen liittyviä. Ja tämä, missä on tietysti maksimum vardia ja gun damagea ja all damage deltia. Plus pore vardenin damage. Mut siinä on he käyty ne läpi nopeasti. Mä en halunnut edes käydä näitä mitenkään sen syvällisemmin, koska tärkeintä on päästä tähän itse videoon. Ja vielä sen verran nyt näytän täältä nämä, että kaosleveli määrittelee sen nämä chaos drop ratesit, että primordial gearia tulee 57.25% chanceilla ja ascended gearia tulee sitten 42.75% chanceilla. Mutta let's go ja katsotaan kuinka nopea kierros me saadaan. Me käytetään pääasiassa myrkkyasetta ja vaihdellaan sitä välillä sitten tilanteen mukaan. Tällähän mitä tässä tulee. Mutta tässä näette, miten minä farmaan. Tai olen farmannut. Riippuen, koska katsot tätä videota. Tavaraa. Ensinnäkin mä ignoren kaikki viholliset tässä matkan aikana. Vai sit on? Ei tätä nyt toi myrsky käyntiin edes. Täällä on myös sivuobjekti. Ja tässä minun trialissani sivuobjektina on tuhlata Dragonlordin statua. Ja se on tuhottu. Sitten täytyy vaan tuhota vihollisia mahdollisimman paljon. Niin kuin huomasit, että mä löin sitä äsken, niin se kuoli instana. Se johtuu siitä echo. Tai melee-aseen echo-ominaisuudesta. Ja counteri oli siinä. Olipas se helppoa ja vaivattomasti. Totta kai, koska me yritetään saada mahdollisimman paljon näitä kristalleja, niin me katsotaan koko alue, että missä me niitä vihollisia tapettiin, että ei yhtään mene ohi. Oho. Se aika ei ole nyt niin tärkeää kuitenkaan tässä, vaikka mä yritän mahdollisimman nopeasti tämän vetää. Mulla on tässä nopein aika tällä hetkellä, kun tämä video oli kuvannut, niin olisiko se nyt vähän yli 13 minuuttia. Me otetaan kahdesta vaihtoehdosta, easy tai medium, me otetaan medium, koska me saadaan enemmän bonuskrystallia. Ja sitten me otetaan tämä, koska toi toinen on lähinnä semmonen, että se vaikuttaa statseihin ja mua ei nyt se kiinnosta. Ja sitten on täällä yksi paikka. Täällä on toinen kallo, mä tuhoan sen, mä vaihdan impaktiin ja ammun sen rikki. Sieltä saa bonuskrystalleja. Ja sitten tossa on ensimmäinen kvartsi. Ne on tärkeää tuhoada ja se taisi kuolla jo aika nopeastikin. Kaketaan nyt toi tosta. Painetaan tästä. Sieltä tuli kristalleja niinku näitte.
Joka menikö tänne? Ei mennyt. Sitten jatketaan matkaa, koska meillä on vielä tehtävää. Ignoroidaan kaikki viholliset. Ärsyttävää, kun on kaikki tässä naaman edessä. Mennään tuhoamaan täältä kvartsi. Niin, menepä sitten siihen. Kiitos. Sitten tuhotaan tämä pylväs. Lyödään vähän extra damagea siihen, noin. Tässä täytyy ottaa huomioon se, että jos tää encounteri... Oho, nyt tuli jäätymyspiikki, sitä sattuu välillä, kun peli on ollut liian vähän aikaa päällä. Niin päällä vasta niin. Täytyy ottaa huomioon se, että jos tää encounteri on suoritettu ennen kuin olette tuhonnut ton pylvään, niin sitä pylvästä ei voi enää tuhota. Noita kvartseja ei voi enää tuhota. Eli noita isoja kristalleja, niitä ei voi tuhota enää sitten, jos encounteri on tehty. Eli sillä on merkitystä. Ne kannattaa priorisoida ensimmäiseksi. Tai tärkeimmiksi, jos haluaa varmaan paljon näitä kristalleja. Tuuppasin sen vahingossa alas. Anteeksi, jos tarvitsen. Täällä ei nyt taida olla missään. Mitään sen enempää. No, otetaan tästä nyt nämä. Luotetaan siihen, että siellä oli kaikki otettu. Jos ei ollut, niin sitten ei voi mitään. Nyt mennään tähän oikean puolimmaiseen. Mä en käynyt tämän alueen läpi. Täällä ei mun mielestäni ole mitään kvartseja. Täällä saattaa olla ehkä jotain tämmöisiä noita pääkalloja, mitä voi ampua. Mä en ole ainakaan huomannut niitä. Mut kvartseja täällä ei pitäisi olla. Sitten lyödään vähän meleellä. Mä en tiedä, mikä tohon tehoisi parhaiten. Joo, tää se kuoli. Ammutaan nyt sähköllä välillä. Osuuks se siihen osu? Ottakaa siitä vähän damagea, joo. Oi. Toinen liian menee liian nopeasti, ei pysty kontrolloimaan. No myrkky tohon ei varmaan, ja kyllä sä kuolisit. Se on suoritettu. Siinä ei kovin kauan mennyt myöskään. Mä en nyt kyllä yhtään tiedä mihin mä kaaduin, mutta onneksi kaveri nostaa mut ylös. Sen takia olen käyttänyt yhden skillipointsin tähän, että minne voi nostaa välillä sitten kaadun, koska mä kaadun välillä ihan hemmetin randomisti ja siihen on joku syy varmaan. Ja by the way, tässä on tämmönen list, tämmönen, minkä päältä voi hypätä tuottaa kiinni, mutta tästäkin pääsee itse asiassa. Täytyy vaan kääntyä vähän vasemmalle tai oikealle näin. Tadaa! Näkki. Kaikkia se tutkii ja saa selvin. Tuolla on esimerkiksi tommonen, mutta se nyt ei tässä kohtaa auta enää. Sitten otetaan Elemental Overflow tietysti, koska me halutaan enemmän. Bonus Crystallia eli 120% enemmän. Let's go! Toivottavasti ammukset ei ollut kesken. Täällä voitais käyttää jääasetta, koska näistä osa on luurankoja. Nää on sähköille immuuneita. Ja tässä on siis resist ja immuuni erikseen. Resist tarkoittaa sitä, että se ottaa vähemmän damagea tietystä elementaalista. Immuuni tarkoittaa sitä, että se on täysin immuuni siellä. Se ei tehoa ollenkaan se elementaali äksiin. Eli nämä on sähköille immuuneita. Voin näyttää. Se lensi, mutta se ei ottanut vissiin damagea. Tai no, se saattoi ostaa jostain damagea, mutta ei se kyllä tosta sähköstä ottanut ainakaan. Mikäli sikäli mä äsken käytin ne sähköä. Käytin mä sähköä äsken. No. Mun tää keppini on täällä aika turhaa, koska näillä on sähköimmun. Bossi on tullut, bossi on tärkeä. Sen kun tappaa, niin pääsee eteenpäin. Ei tarvitse keskittyä mihinkään muuhun. Taas vähän lisää tosta.
Ja se oli siinä. Otetaan vähän pienet edut tästä, ja kun on speedia vielä näin paljon, niin päästään nopeasti kiertämään alueen ympäri. Jäikö tuonne vielä jotain? Ei tainnut jäädä. Tosta ei saanut mitään. Tästä mun ei varsinaisesti tarvi ostaa mitään. Tää on se välikohta, välivaihe tässä rundilla. Tästä saisi kyllä ostaa ostettua Extra Lifein Elemental Damagea ja Critical Damagea. Mä ostan Elemental Damagea. Mitään muuta mä varsinaisesti tarvikkaan. Nyt sitten me mennään seuraavaan. Ja tässä pitää puolustaa Butstallionin patsasta, joka siis seisoo tuossa edessä. Ja meidän täytyy käyttää teillä jotain muuta asetta kuin myrkkyä, koska noi on immuuneja myrkkyä vastaan jäätä tai sähköä tällä kertaa. Joskus oikeasti saattaa olla aika riskialtista jättää toi pylväs yksin, koska se tuhoutuu tosi nopeasti tällä kaoslevelillä ainakin, on huomannut. Sillä on resisti. Varmaan sähköön. Se ei tarkoita sitä, ettei se voi kuolla sähköomastaan pitäri. Mutta aika vahva resisti näyttää olevan, että käytetään jäätä. Au, löi mua. Oi, voi voi. Nämä miakat saattaa jäädä välillä kiinni johonkin näkymättömiseen, että kannattaa olla tarkkana sen kanssa, että ei vahingossa ammu itteensä johonkin itsensä viereen tätä ammusta, niin sit voi käydä vähän huonosti. Ja se oli siinä, kävi aika vaivattomasti sekin. Tuollakin näyttää olevan kristalleja. Täälläkin. Täältä vähän joka puolella näemme mennä. Täällä alueellakaan mun mielestä ei pitäisi olla mitään tommosia kvartsia sun muita. Mä olen käynyt nää aika tarkkaan läpi. Mä saatan kyllä olla väärässä, en saattanut missata jotain, mutta mä oon kyllä siis ihan kirjaimellisesti käynyt tarkoituksella nämä alueet joka paikasta läpi. Saadakseni selville sen, että voinko mä saada vielä enemmän timantteja tai kristalleja. Ja mennään seuraavaan. Jos jotain sinne jäi, niin sitten jäi. Jahas! Täällä on ensimmäinen kvartsi. Täällä paikassa. Onks täältä muita? Ai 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 ai. Siellä on tommonen. Saat noin tosta sitten. Mennään seuraavan kvartsin luokse. Täällä paikassa toi Butstallionin patsas on tuolla. Tuolla näin ja päin ja mä oon huomannut sen, että se ei tässä paikassa kovin helposti tuhoudu. No ei hakkaa sitä noin viholliset, että välttämättä. Mutta me ei tiedetä varmaksi sitä, joten hoidetaan tää nopeasti. Mutta yleensä ne ei oo hakannut sitä. Paitsi sitten vasta kun mä oon mennyt sinne. Otti aika paljon lämää tosta. Tää on vähän aika huono idea käyttää tätä myrkkyasetta. Käytetään mieluummin vaikka sähköä. Mennään ihan varmuudeksi kattomaan, onko... Kyllä se on täällä pystyssä vielä toistaiseksi, mutta mistä näemme täällä hakataan vähän. Don't do that! Ja, se on siinä. Juostaan ihan hemmetin nopeasti. Jes, just näin. Sitten katsotaan taas, että onko täällä kristalleja. Ja. Ja mun silmäydet osuu. Saattaa sinne jonnekin jäädä, mutta... Tipu tänne minnekään. Jos alle 20 minuutin tämä kierros menee, mikä on todennäköistä, että menee, niin olen ihan iloinen siinä. Pyritään siihen johonkin 15 minuuttiin suurin piirtein. Spectre Vengeance on semmonen, että kun vihollinen kuolee, niin siinä on chanssi, että sen pääkallo spawnaa, ja se, kun se lähtee hitaasti seuraamaan sua, ja kun se osuu suun, niin sä menet maahan automaattisesti.
Ensimmäinen kvartsi on tässä. Ihan meidän vieressä. Kyllä, ihan meidän vieressä. Näitte oikein. Otetaan nyt nää timaantit tästä, ettei tänne pääty toista kertaa enää tulla käymään. Mennään seuraavan kvartsin luokse. Ja toivotaan, että kukaan ei tuhoa putstallionin patsasta. Olen varmaan jumissa jossain, koska mennään vaikka tänne lyömään tätä. Ah, ei se tapahtunut juurikaan mitään. Oh well. Ammukset alkaa loppua, niin kuin huomaatte. Ei hätällä tämän näköinen. Mun pääkallo taisi just tota osua. Ei, osua meikäläiseen. Ei, putstalli on patsasta. Siihen ei saa koskea. Siellä ne varmaan hakkaa sitä. Joo. Oho, encounteri tuli suoritettua, enkä tein yhtään mitään. Ja side objectivekin tuli sen samalla. Mut joo, mä en huomannut katsoa, mikä mun healthitilanne oli. Musta tuntuu, että muhun osuu semmonen pääkallo. En oo ihan varma siitä. Mutta täällä jotain. Tuolla nyt on kauhea kasa niinku noita kristalleja. Täytyy ottaa. Meillä on 8 000 kristalleja, se on hyvä määrä. Ja ammuksiakin ihan mukava määrä. Kannattaa ottaa huomioon se, että noi viholliset tiputtaa ammuksia, kun ne tappaa. Ja tässä on myös tämmöinen pääkallo. Kun sen ampuu, se lentää tuohon reikään, joka antaa meille lisää kristalleja. Joku muutama sata siitä taitaa olla. Ja me otetaan totta kai näistä tämä vähän haastavampi, että saadaan enemmän kristalleja. Täällä tulee tosiaan helppo bossi. Tää pitäisi olla aika helposti ja nopeasti painottavasti tehty. Odotetaan ihan pikku hetki, se ei ota ihan heti damagea. Noin. Se on soaket, eli niin sanotusti se on släkätty, voisi sanoa. Tää zoomi on aapena! Mikä mua imee? Siis on pyörämyrskyt, kun imee meikäläistä. Ne on mun pyörämyrskyjä. Nyt vedetään vaikka meleellä. Niin se kuolee myrsky tohon status-effektiin. Joka tapauksessa. Ja se oli siinä. Ei ollut sen vaikeampi. Ei sieltä mitään kummasta droppia tullutkaan näin. Meillä on 10 000 nyt noita kristalleja. Ja voidaan lopettaa hyvin mielen tämä kierros. Siinä meni 15 minuuttia ja 2 sekuntia. Me tähdättiin 15 minuuttiin, niin kuin mä tuossa hetki sitten sanoin, ja siinä oikeasti meni. Ja mä olin aika varma, että tässä on mennyt varmaan jo jotain 16 minuuttia kohta, mutta ei, siinä meni 15. Ei ole ennätys, mutta sitä ei yritetäkään, koska jos mä yrittäisin ennätystä, niin kuin speedrunaamalla esimerkiksi tätä kierrosta, niin sit mä ignoroisin noi kristallit, koska miksi ei? Kuten kaikki chunkit tässä kohtaa. Ja näytetään vielä totta kai tässä kierroksen päätteeksi tämä tavaroiden lunastaminen. Koska Chaos Chamberihan on niin kuin tämä on endgame-kontentti, eli sen jälkeen kun tarina on pelattu läpi, niin tämä on sitten ainoa asia, mitä te teette sen jälkeen. Ja te pelaatte varmaan DLC:täkin. Siitä tuli sniperi, jolla minä en tee yhtään mitään, joten teen näin. Se varmaan tuolla listan ylhäällä. Tässä onkin. Ja sitten sain myös... En tuollakaan oikeastaan tee mitään. Tiedän näin. Ja sitten myydän. Mutta se mitä mä haluan, niin mä en ole ihan varma. Oikeastaan. Ehkä tässä videolla mä yritän vaan saada parempaa Hellionia, vaikka mulla on hyvä. Ja siis me puhutaan tällä hetkellä tästä aseesta. Ascended Hellion olisi kiva saada sähköversio, jossa olisi damage ainakin noin 300 kertaa 4. Koska mä en tarvi noin ison lipasta 13 makasineen, niin kuin tuossa näkyy. Makasine size. Ja joten keskitytään nyt tässä kierroksessa, vaikka niihin haulikoihin sitten. Tämä käyttää 2000 kristallia maksimissaan per kerta, ja sitten se sylkee tavaroita, ja sieltä ei tullut yhtään legendaarista. Ehkä tämä... Joo, en kommentoi. Olen pettynyt. Sen verran kommentoi. Yleensä siitä tulee, kyllä.
Nyt sieltä tuli 4 legendaarista asetta. Sieltä tuli yksi Toxify Hawkins Rat, jolla minä en tee yhtään mitään. Sieltä tuli yksi Red Hellioni, joka on väärää elementaalityyppiä. Ja damage on ihan karsea. Sieltä tuli Crossblade. Sitten tapellaan tämän kanssa. Pääsisin varmaan paljon helpommalla, että mä vaan syöttäisin kaikki kristallit tohon ja antaisin heittää tähän maahan ja mennä hakemaan lunastuskoneesta sitten näitä kristallitavaroita. Sieltä tuli Swordsplosser, niin tavallinen. Silläkään ei tehdä kyllä yhtään mitään. Toisen roska voi olla toisen aarre. Varmasti joku saattaisi tykätä noista. Sitten niin Rain of Arrows, silläkään en tee mitään. Sieltä tuli Red Hellioni. Samaa elementaalia tyyppiä kuin mun aikaisempi. Siinä on kyllä tosi iso damage. Mä voisin ehkä pitää damagen takia, vaikka lipas onkin pieni, mutta toi damage on kyllä ihan crazy, melkein 400. Sieltä tuli Gure. Toi on varmaan Swordsplossoni. Ne olikin. Tuon tuli versio. Mä en tulta varsinaisesti tarvi, mutta mä voisin pitää sen silti, kun mä kerrankin saan sellaisen. Ihan ok. Mun saattaa jo olla semmonen ok-versio tosta, mutta mä nyt... Joo. Mikä sen tilanne repus? Tässä kohtaa voidaan tyhjentää, vaikka tää me pidetään. Tää me pidetään. Nämä kaksi pidetään. Tota ei pidetä. Eikä tota. Eikä myöskään tuota, eikä tuota. Eikä tuota. Sitten enempää tänne tullakka, sitten ne myydään pois. Käytetään loput. Sieltä tuli 3 tai 4, en katso sen tarkemmin. Onpas tää hauskaa. Nyt se osuu taas tohon kohdille ja... Alo? Alo? Mä pääsin sen paljon helpomman, kun mä nostasin vaan näitä tavaroita. No nyt mä sain sitten katsottua sitä. Sieltä tuli jääversio Red Hellionista. Se ei ollut Ascended valitettavasti. Joten ei jatkoon. Crossblade. Ja tuli jo 3. Ja tuli 2. Hyvä, jos en väärin katsonut. Tyre. Eikö sieltä tuli 1 vaan? Mä katsoin, että sieltä tuli 2. Okei. Okay. Ja sitten viimeiset kristallit. Anna nyt kristalli. Tai siis legendaarista. Ei antanut yhtään legendaarista. Anna laki. En mä siitä mieltäni pahalta. Mä oon tehnyt tätä niin monta kertaa jo, että... Se oli maailman loppu. No joo, en mä tota kyllä tarve. Toikin menee pois. Ei siellä sitten mitään muuta tain ollakaan. Interesti. No se oli sitten siinä se paikka. Lähdetään menee. Pankitetaan viimeiset noi tavarat sitten ja pidetään lyhyet loppupuet. Ja tuo ohjaa. Tilaa pitäisi jonkin verran olla. Tavaroitakin on kyllä jonkin verran. Enemmän kuin tarpeeksi. Se jumittu jostain syystä tohon äsken. Mielenkiintoista. Joo. Mä voisin näitä mun statseeni vähän tässä samalla pitää näytillä, kun mä höpötän. Tai näitä skillejä, mitä niinku mä oon... mitä pisteitä mä oon pistänyt mihinkin skilliin ja tälleen, että tota... Selitetään nyt vaikka tälleen ensin, että mä käytän Blight Color-klassia ainakin toistaiseksi. Se on se pääklassi, mikä mulla on. Tai haamu, ja sitten Spore Warden toisena. Varmasti voi olla muitakin paremmin vaihtoehtoja, mutta mä oon ollut... Tai miksi vaihtamaan, jos on tyytyväinen siihen tämänhetkiseen, sanotaan näin. Pisteet on käytetty näin, mitä mulla tässä nyt näkyy. Mä voin selittää nopeasti, mitä nämä skillit tekee, mihin mä oon laittanut pisteitä. Kaikki ei välttämättä ymmärrä, mutta se mitä. Eli ensimmäinen skilli, mikä tässä nyt näkyy, tämä nostaa status-effektin
chanssiä, eli kuinka suurella todennäköisyydellä vihollinen saa status-effektin, ja se nostaa myös status-effektin kestoa. Tämä seuraava... kun sä ammut vihollista ja teet aseella critical hittejä, niin se voisi spawnata semmoisia vihreitä pääkalloja, mitkä hakeutuu viholliseen. Ne on myrkkyelementaalia. Siinä on 20% chance semmoisen spawnata, kun tulee critical hitti aseella. Ja se damage määrä riippuu, niin kuin tuossa näkyy sun gun critical hit damagesta. Se on se tietty prosentti siitä. Sitten tämmöinen, kun tappaa vihollisen, niin sä saat vähän sieltä takaisin. Sitten on aika basic tämmöinen fire rate, kasvattaa fire ratea, ja sitten se on niin 15%, ja kun sä vaihdat aseetta toiseen, niin sulla on tuplat, eli se on 30% 5 sekunnin aja. Ja tämä nostaa damagea, ja tämä sun damage määräytyy sun sieltin mukaan, että paljon sulla on sieltiä jäljellä. Niin kuin tässä lukee esimerkiksi, että 30% ekstra damagea, kun sieldi tai vardi on täynnä. Vardi kautta sieldi on sininen mittari, mikä mulla on aika suuri. Ja sitten on tämä soaket, tai bogdown oikeastaan, että kun mä teen non-status effect, myrkkydamagea viholliseen, niin siinä on chanssi, 10% chanssi, että se menee soakeniksi. Joka tarkoittaa sitä, että se ottaa 50% enemmän damagea sähköstä ja jäästä, mutta 50% vähemmän damagea tulesta. Tämä on todella vahva skill. Se tarvii vain yhden pointin. Pisteen. Ja sitten on, kun viholliseen tulee sähkö, tai teen viholliseen sähköstatukseen, niin mun movement speed kasvaa hetkellisesti sen ajaksi, kuinka kauan se statuseffekti kestää, jonka takia siis mulla on tuossa pisteitä niin paljon, että se status-effekti on pidempi. Ja sitten mä saan mun sieltiä, vartija takaisin pikkuhiljaa, kun vihollisella on sähköstatus-effekti. Sitten on, kun vihollisella on jää-status-effekti, joka siis on aika hassu, että mä en käytä jää-asetta. Mutta tämä Blizzardi, mitä te näette sen myrskyn, lumimyrsky tai mikä onkaan, niin kun se on vihollisessa, niin se aiheuttaa status-effektin viholliseen jää-status-effektin, niin se antaa stackkeen myös tähän. Sen takia mä tykkään käyttää, että se kestää 16 sekuntia. Tämä nostaa melee damagea, joka on mun hahmon kohdalla vähän turha, koska mä en käytä meleetä muuta kuin sen ison damagen takia. Mutta tämä nostaa myös critical hit chanceä. Ja näähän, niin kuin huomaatte, siinä lukee, ne stäkkää 3 ja sitten näkyy se prosentti. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi on 36% maksimissaan speedia, ja tässä se on 36% critical hit chance. Koska minä tykkään critical hiteistä. No sitten on tämä, kun minä teen myrkkystatus-effektin viholliseen, niin mulla nousee critical hit damage, companion damage, eli tuo kumppanin damage, joka on sieni tässä tapauksessa, ja näette siinä pööpöilevän vieressäni, ja action skill cooldown reittiä. Ja sekin stackkää 3. Tämä skilli taas sitten nostaa mun vardia 30%, mutta se laskee mun maximum healthia 30%. En tiedä, se on ihan hyvä asia. En tiedä, onko sillä vaikutusta tässä mun puolustuksessa, että puhutaan. Mä en ole sitä testannut. Mun pitäisi varmaan se testata. Onko sillä vaikutusta? Kyllä se saattaa. Ja sitten on tämmöinen, mitä on tosi vaikea selittää, mutta mä selitän tosi yksinkertaisesti. Yritän. Eli kun mä teen status-effektin viholliseen, niin siitä saa... tuolla näkyy se. Onko se joku chanssi? No ei siinä ole chanssi. Kun viholliseen tehdään status-effekti, niin siihen tulee sen Spirit Swarm -kompanion, joka hakeutuu vihollisiin, jotka on siinä lähellä, ja se tekee status effect damagea. Ja se riippuu ihan se elemental damage -tyyppi siitä, että mikä elemental damage -tyyppi sen on aktivoinut. Eli jos mä ammun vaikka myrkkyä siellä viholliseen, ja tämä on aktivoitu, ja siihen tulee myrkky status effekti, niin se spawnaa myrkky
Spirit Swarm Companionin. Ja loppua mä en oikein osaa selittää, rehellisesti sanottuna, mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt sitä, niin mä en ala sitä selittää sen enempää. Eikä sen tarvikaan, mutta tuossa lukee Pingin an enemy will redirect the Spirit Swarm, eli kun sä käsket tai osoitetaan vihollista vaikka esimerkiksi tällä tavalla, mun tapauksessa, niin se hakeutuu siihen viholliseen sitten, se swarmi. Ja alhaalla näkyy se damage, että mitä se tekee. Tai damage per second 100% off applied status effect. Sanoinko mä 100%? Sanoin 100%. Hienosti laitat vielä .0 tuohon. Kestää 10 sekuntia. Ja sitten mennään tähän toisen puolen. Näistä mä en selitä sen enempää, mitkä tässä on. Mä annan teille lukea ton. Kannattaa postittaa video siinä kohtaa. Tää nyt ei ole mulle mikään niin kovin tärkeä ehkä. Tää on tämän Sporevardeni vaan backuppaa tätä mun buildia oikeastaan. Mä oon laittanut tähän, joka nopeennuttaa mun action skill cooldown reittiä, kun mä tapaan vihollisen. Siinä on 4 pistettä. Ja sitten mulla on tässä, no Class 1 takia mulla on nyt siinä vähän enemmän, mutta siis tää nostaa gun damagea ja gun handlingia. Tämä taas nostaa gun critical hit chanceä ja companion critical hit chanceä, mutta no molemmat on kyllä ihan hyödyllisiä, jos totta puhutaan. Ja minkä takia ne on hyödyllisiä? No, siinä yksi syy on muun muassa tämä, kun luette tuon kuvauksen tuosta. Ja sitten on tämä, mikä nostaa magazine sizea, ja sen lisäksi mä saan pikkuhiljaa ammuksia takaisin. Lippaa sen siis. Ja tämä sitten taas, tämän avulla toi mun kompanion pystyy nostamaan mut maasta, silloin jos mä oon kaatunut. Ja sitten jos tätä saa mut ylös, niin se kumppani saa damage boostin, se tekee enemmän damagea vihollisiin hetkellisesti. Ja muualla mulla sitten ei olekaan, no tossa nyt on, mutta se tulee johtuu tuosta class modista, mikä mulla on käytössä. Et siinä ei sen kummempia. Pisteitä täällä voi aina käytellä sun muita ja joo. Tämä oli aika pitkä loppupuhe, mutta ajattelin, että näytän nyt tossa sitten samalla, ettei niitä tarvii näyttää enää sitten myöhemmin missään kohtaa sen enempää. Joo, se oli semmoinen kierros. Mä en ole varma, näytinkö mä kaiken, mitä mun piti näyttää, jos totta puhutaan. Mun piti näyttää vaan kaikki sen ns. Olennainen ja näytän nyt näin nopeasti vielä tässä tälleen. En selitä niistä sen enempää, mä selitin alussa jo. Ja se oli ihan mukava kierros. Tässä nyt oli aika paljon höpöttelyä taas kerran. Yllätyksellisesti, kun se on minun videosta, niin sen on pakko olla höpöttelyä tosi paljon. Ja tosi vähän actionia. Mutta jotta tämä video saadaan pakettiin, niin mun täytyy lopettaa nyt tähän. Ja jos te jaksoitte katsoa tämän videon loppuun asti, kiitoksia tosi paljon. Koska minun ilo oli minun puolellani. Joo, en mäkin sitä mitään muuta. Nähdään jonkun toisen videon parissa. Se on täältä erää. Morjesta!